että seuraavan biisin jälkeen ne, ketkä kantaa itsestään jonkunlaista häpeää, tuntee sitä vähemmän. Tää on tärkeä biisi. Tää on häpeä. Me lähetetään häpeä helvettiin just nyt! Yeah.
sinne. Eipä on jo nauhehtu. Jääkahvia. Käykää nautiskelemassa, ottakaa välivesiä, muistakaa kierrättää täkkiä ja tölkit ja asiat. Älkää kierrättäkö tyttöystäviä ja poikaystäviä, kohdelkaa kunnioittavasti kaikkia rakkaita. Ja muistakaa, että ketään ei se kohdella huonosti meidän maailman kauneimmassa, ihanimmassa festivaalissa. Ja iloisia uutisia myöskin sen puitteissa, nimittäin Vanaja-festivaal tulee ensi vuonna myös. 5.–6. päivä heinäkuuta, joten toivottavasti me kaikki nähdään myös silloin ja puolen tunnin päästä Vesternän yhtyeineen.